tämä runoelma on nimeltään Haittaako jos kysyn. Haittaako sinua jos kysyn? Mitä sinulla on sattunut? Miten puet päälläsi aamusi? Osaatko valita suppiloissa sopivan suodatin bussin? Miten oikeastaan pääsit tänne? Osaatko täyttää Kelan hakemuksen? Saatko sen, jos sä jaat paralle vai pitääkö sinua auttaa? Haittaako jos edustat aiheelle jotakin ryhmää? Tässä on muutama korvas. Kysyn vielä itsempinä kysymystäsi. Tai mitä ajattelet tehdä elämässäsi? Onko sinulla sitten jotain kulttuuria? Onko tekstin ulkopuolella mitään? Raiskauksesta ei seuraa rangaistusta. Tässä ei ole käsinhallintalaitteita. Vähän helpaa näin. Ja vielä, mitä tästä lapista tapahtuu? Onko tuo joku kannanotto? Oletko ihan tosissasi? Pitäisikö tuota näyttää lääkärille? Miten näin tämä kulkee? Ottaako päähän? Et kai kiusaantunut. Onko sinulla kovat kivut? Voiko istua tähän? Etkö nyt hermostu turhasta? Eikö ole tärkeää iloita elämän pienistä asioista? Eikö huumori tai riitä? Onko tili tyhjä? Oletko käynyt parantajalla? Kuvitteletko olevasi älykäs? Pitääkö joka paikkaan päästä? Katsotko viikonlopun sääntiedotuksen? Tuleeko avustaja ilmaiseksi? Väsyttääkö? Paneettaako? Osaatko tehdä noin? Puhutko montaa eri kieltä? Miksi naamasi on tuollainen? Käytätkö lääkkeitä? Oletko pakkomielteinen? Mitä terapeutti siihen sanoo? Haluatko turpiin? Miten tässä näin kävi? Käytätkö tyhjän paperin kammosta? Mihin avaruus loppuu? Kävitkö ihan oikeaan kouluun? Onko taksilla kiva ajella? Pitäisikö säädellä sinua? Pitikö sinun siihen tulla? Luuletko, että ketään kiinnostaa? Eikö sinua yhtään hävetä? Etkö osaa lopettaa ajoissa? Etkö voisi estää suoraan? Pitääkö koira lopettaa? Ja sitten tässä kokoelmasta sikäli kun aikaa on, jos ei, niin voidaan heittää tätä alas. Nämä on tällaisia runoja, jotka olen ikään kuin tulkinut jossain määrin vammaispoliittiseksi. Itse sattui itseäni tulkita vammaisesti. He rakastavat omistusasuntoa, koiraa ja syntymättömiä lapsia. 23-vuotiaana Rosmarille tehdään lobotomia. Nainen pukeutuu väärin. Keltaiset saappaat, vaaleanpunainen sateenvarjo, vihreät huivit, tahma puhtaas maistas. Olen kaksipäinen vasikka vitriinissä, joku jonka kanssa väitellä. Retkeläiset kaivavat nenäänsä, pyyhkivät räälasiin. Yöllä suden silmät ovat kosteat. Seinän takana hullu huutaa, vaikka olisi pimeä aika. En jaksa katsoa uutisia. Tuleeko tänään sota? En ota niitä lääkkeitä, jos sovitaan. Istuminen tappaa. Nukkuminen pitää hengissä vain väliaikaisesti. Aurinkopilvien läpi. Koska vain voit mennä oven taakse, jossa on pimeä. Pudota käteen valo, lapsen kihara. Ilta on täynnä omituista naurua. Ihmiskoirat liikuttavat katulampujen alla. Kiitos. Ja tulkaa hakemaan niitä ruokakoita väliaikaisesti.